Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään mä ja 3 mun lisäksi pelataan peliä nimeltä Kuka pysyy pisimpään hevosen selässä. Ja jotenkin vähän vaikeutetulla säännöllä. Ja joo, mä kerron ne sen jälkeen, kun ollaan esitelty kilpailijat. Moi, mä oon Roosa, mä oon Siiri ja mä Laura. Ja mun nimi on Milla ja seuraavaksi mä kerron säännöt, eli ei saa olla mitään varusteita ja jos hevonen poistuu tallialueelta, niin sitten sä tiput pelistä. Ja tietysti jos sä tuut pois hevosen selästä tai jos sä tiput hevosen selästä tai jotain, niin sitten sä myös tiput. Ja hevoset, mä oon päättänyt meille sattumanvaraisessa järjestyksessä olen päättänyt hevoset. Onks jollain vielä jotain kysyttävää? Ei. Okei, sit me voidaan aloittaa. Ja tosiaan, Karoliina, niin sinä otat tän tryffelin. Mä otan ton mikä se nimi on? Revalin ja sitten Siiri ottaa Allun ja toi Laura Mokana. Juu. Tällainen järjestys. Mä laitoin nää vähän silleen, että jos ei ole mennyt hevosella tai on silleen vähän liian pitkä hevoselle, kuten toi Laura Pepille, niin on ehkä vähän tai siis Mokalle, niin on ehkä vähän pitkä, niin juu. Mutta haketaan nyt hevoset, niin aloitetaan kisa. Okei, nyt kaikki ollaan hevosten selässä ja vielä pari sääntöä, eli tarhoihin ei saa mennä, mihinkään sisätiloihin ei saa mennä ja siis talliltakaan ei saa poistua. Ja joo. Ja tästä alkaa nyt haaste. NYT nyt. Mulla on hyvä taktiikka, eli mä oon vaan tässä ja antaa Allun syödä tossa, koska ei ne voi sanoa siitä mitään, koska mä en oo tarhassa. Koska säännössä sanottiin vain, että koko hevonen ei saa olla tarhassa, mutta vaan jos Allun pää osuu siihen, niin ei siitä käy mitään. Ja enhän mä voi tippua, jos tää vaan syötäis rauhallisesti. Niin joo, tää on mun hyvä taktiikka. Mä ajattelin vaan kierrellä täällä ja odottaa, että tulee jotain. Mä en saa tippua. Okei, aloitettiin hetki sitten, varmaan joku 10 minuuttia, niin nyt tulee eka haaste. Ja haaste on sen niminen, että täytyy seistä hevosen selässä ja joo. Okei, eka haaste ja haasteen nimi on, että täytyy seisoa hevosen selässä ja aikana on joku 10-5 minuuttia ja jos tippuu tai täytyy käydä istumassa, niin sitten tiput pelistä ja joo, ja hevonen saa liikkua ja joo, ei oo mitään muita juttuja. Ja haaste alkaa NYT nyt. Siis nyt on kyllä helppo haaste, koska mähän voi vaan olla tässä, kun Allu syö ja mä en voi tippua, niin kyllä on ihan sika helppoa. Okei, nyt on vähän vaikea, kun mä en saa liikutettua tryffeliä. Tää on 2 tarhan välissä ja tässä on hevosia. Ja lähelläkin on hevosia ja on tossa kaikenlaista mistä se olisi päättänyt, että mä lähden liikkeelle ja mä en enää pysy tässä. Niin mä saatan tippua nyt, mut ihan sama. Nyt on mennyt vasta minuutti ja kaikki kyllä vielä seisoo. Okei, Allu, nyt älä seikahda, pysy paikalla, pysy paikalla. Okei, wow.
kaikki voi mennä takas istumaan. Siiri tippu. Hitsi, oikeesti mulla oli niin hyvä suunnitelma. Ei voi mitään, peli on peliä. Ei voi mitään, peli on peliä. Oikeesti, mulla oli maailman paras suunnitelma. Mä oon parempi kuin te kaikki yhteensä. Miksi sun pitää oikeesti säikkyä kaikkea, Allu? Mä lähden kotiin. Juu, sä vähän suuttu. Mä tajusin just, että tää on vähän huono päivä, koska mulla ei ole sillä kamalasti aikaa olla tänään tallilla, koska niin, mulla on tänään yhtä minoa illalla, niin mulla ei ihan kauheasti aikaa. Elikkä tää kisa täytyy saada tosi nopea päätökseen. Juu, mä ajattelin just, että otetaan niinku tosi paljon haasteita lyhyessä ajassa, niin tiputetaan nopea porukkaa. Yes, mä oikeesti on niin iloinen. Mä tuun niin voittaan. Lasketaanko tää tippumiseksi? Ei vielä. Okei, mut mä en kyllä pääse ylös. Sit sä oot siinä varmaan niinku loppukisan. Niin kauan kun sä pääset ylös. Mutta joo. Mua voi kiittää. Oikeesti. Moi, nyt on kulunut vähän aikaa. Karoliina on yhä kyynissä samassa paikassa. En voi uskoa. Mutta seuraavassa haasteessa täytyy jotenkin mennä tonne silleen niinku... No, mä selitän kohta. Elikkä siis täytyy kiipetä jotenkin hevosen kaulaan ja sitten päästä niinku sieltä jotenkin takas selkään. Ja joo, mä en oo ihan varma. Mutta tää oli joku random testi, minkä mä näin jossain. Okei, mulla on aika helppoa, koska mä oon pitkä ja täällä on muuten lyhyt kaula. Come on, mä oon hevosen alla melkein. No niin, nyt ollaan kaulassa. Ja kyydissä. Pääseekö se Karoliina? En millään. Tryffelin täytyy liikkua. Liikkeelle! Huh? Voitiks mä? Kyllä sä voi hitsi. Toi Tryffeli jotenkin säikäytti sillä, että mä tipuin. Juu, niin mäkin tipuin. Mutta voittaja on nyt sitten varmaan selvillä. Jee, mä voitin! Mä en oo koskaan varmaan voittanut mitään. Juu. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja nähdään ensi videon parissa. Moikka!